Eikö se ole hienoa? Hei, nyt me improvisoidaan ihan oikeesti. Sanokaa joku musiikkilaji. Jatsi, boogi, jatsi. Hei, otetaan se vaikka se jatsi. Jatka jatsia. Sitten sanokaa biisin nimi. Hiippalämpän notkahdus. Hiippalämpän notkahdus. Ja sanokaa joku tunnetila. Mikä? Kaiho. Notkahdus. Onks Timo Eräkö tullut sittenkin tänne? Mä näin, olin näkevinä niin, että hiippa lähtää tuolla heilalla. Tervetuloa Timo. Siinä se hiippalatti on.